Näin, tervetuloa tähän keskustan ratkaisujen keskellä podcastin pariin. Sinä oot justiinsa oikeassa paikassa, jos sua kiinnostaa, millaiseksi elämä Suomessa on muodostumassa. Tänään puhutaan maataloudesta, yrittäjyydestä, turvallisuudesta. Minä olen Lauri Salovaara ja seurassani on tänään Timo Mehtälä. Terve Timo. Kiitos. No niin, aletaanhan tykittää. Meillä on siis isoja teemoja, mutta varmaan se päivän polttavin, joka on ollut jo jonkun aikaa ja tulee olemaan pitkään, on maatalous ja ruoka. Kotipaikkakunnalla Haapavedellä yli 30 vuotta oot pyörittänyt maatilaa. Kyllä. Puhut vahvasti suomalaisen maatalouden puolesta. Missä jamassa me tällä hetkellä ollaan? Ja jos nyt ajatellaan, että meillä olisi nuorisolaisia, ketkä haluaa lähteä alalle, niin suosittelisitko? Kyllä, suosittelen, että kyllä maatalous on tavattoman rikas. Siis maanviljelijän ammatti on tavattoman rikas ammatti. Ja jokainen kevät, kun oras alkaa nousta maasta, niin se aloittaa uuden elämän. Tuo on kyllä hyvin sanottu. Siis sä oot pitkään tehnyt sitä, sä oot nähnyt sen murroksen, miten on muuttunut. Mihin suuntaan me ollaan tällä hetkellä menossa? Joo, 35 vuotta on tehnyt tässä alalla yrittäjänä ja rakennekehitys on lienee voimakkainta, mitä missään alalla on maataloudessa. Että 30 vuotta sitten tilakoko ja tämän päivän tilakoko, niin puhutaan jopa kymmenkertaisesta erosta. Kymmenkertaisesta? Mm. Että nyt jos ajatellaan vaikka lihanautotiloja, niin 80-luvun lopulla meillä oli 50 nauttaa moneva tilava, niin ne oli suuria tiloja. Tänä päivänä se on 1500. Eli se on niin, että pienet tilat pikkuhiljaa joko kuihtuuko ne pois vai lopetetaanko ne vaan vai integroidaan osaksi isompaa? Tai täytyy tulla itsestä riittävän iso, jotta voi pysyä mukaan? Juuri näin, että pienemmät on loppu jo pelkästään sen takia, että sinähän ei työpalkkaa saa tekijä. Mm. Kiinteät kustannukset on aika juoksevat, oli iso tai pieni, niin se peruskiintiä kustannus on kuitenkin olemassa. Ja sitten kun sitä pitäisi vielä työpalkka saada, niin ei sitä saa. No minkälaisia haasteita ja minkälaisia etuja tämä trendi tuo? No haastehan tulee siinä, että ensinnäkin maatalous on älyttömän pääomavaltaista. Siis siellä on, jos ajatellaan se, vaikka nyt ihan iso lihanauta tai maitotila, niin siellähän on, ne investoinnit on aivan valtavia. Niin se on se yksi haaste. Sitten on tämä byrokratia, josta minä olen tehnyt kyllä niin kuin keskustalle. Tein aikoinaan tuossa pääministeri Sipilän kaudella, tein raporttiakin tästä maatalouden byrokratiasta, joka on toivon niin kuin väsyttävä. Yrittäjien kohta. Niin sä oot käynyt tuolla Arkkarianmäellä puhumassa asiantuntijana. Joo, kyllä. Että ensimmäisen kerran kävin 2005 vuonna valiokunnassa kuultavana asiantuntijana maatalouden tukijärjestelmistä. Ja sitten olen kyllä sitten käynyt puhumassa maatilojen yhtiöittämisestä ja Atrian päivillä ja sitten valtakunnallisessa lihaseminaarissa kävin puhumassa naudanlihan tuotannon näkymistä Suomessa. Että onhan näitä tullut tänne Helsinkiin näitä keikkoja. Sitä arkijärkeä olisi niin kuin menossa sinne ihan sitten vaikka enemmänkin kuin vaan nämä käynnit, vaikka noista on varmasti paljon saatu. Mutta jos me ajatellaan nyt, että mihin suuntaan suomalaista maataloutta tulisi kehittää, nimenomaan sen kannalta, että se tuottaminen, ruoan tuottaminen olisi järkevää, se olisi taloudellista ja ekologisesti kannattavaa, niin minkälaisia ohjeita sulla siihen olisi? No se on sillä tavalla, että ainahan ruoantuotanto pitäisi ajatella sillä tavalla, että se on mahdollisimman lähellä kuluttajia. Niin silloin se on ekologista. Ja järkevää, niin se tarkoittaa sitä, että se on tehokasta ja järkevää se toiminta. Niin meillähän oikeastaan voi sanoa, että suurin ongelma Suomessa on tällä hetkellä peltolohkojen koko. Meillä on tiusrakenteet älyttömän pieniä. No meidän tilalla se ei ole ongelma. Meillä on siis valtava isot tivukset, mutta keskimäärin ottaen näin. Ja varsinkin jos mennään Keski-Suomeen ja Itä-Suomeen, niin sehän korostuu vaan tämä ongelma, tiusrakenne. Että se tuo sitä tehottomuutta, että
kun joudutaan paljon ajamaan tielle ja pienet peltouhkot, siellä ei voi olla tehokkaita koneita käyttää ja niin edelleen. Mullakin on maaseudulla on 2 hehtaaria joutopeltoa, joka niin kuin itsestä, kun kaupungista aikanaan muutti, niin 2 hehtaaria, mahtava määrä, nyt on paljon tilaa. Mutta eihän kukaan siihen koske. Mä en osaa itse sille mitään tehdä, mutta kun kukaan ei tee siinä heti vieressä, niin ei sitä kukaan ota myöskään ohjattavakseen. Se nyt vaan vähän niin kuin on siellä. Kyllä. No mutta eteenpäin pitää katsoa ja mennä. Me tarvitaan innovaatioita, me tarvitaan uusia yrityksiä. Minkä tyyppisiä maaseutu tänä päivänä kaipaa? Mä oon ajatellut, että varmasti niin ensinnäkin tuohon logistiikkapuolelle, siihen on tullutkin nyt kyllä, mutta niin esimerkiksi meillähän nykypäivänä lietteet, muun muassa Karjovanta, siirretään rekalla, täysperävanu rekalla. Ja se siirretään sinne pellon lähellä olevaan välivarastoon, että sitten kun levityksen aika tulee, niin se on heti helposti levitettävissä. No sitten uutta nyt tulee meilläkin se, että tuota Houanista tulee semmoinen letkun levitin, että se pystytään nyt sitten tämä urakoitsija levittää lietteen, niin ei tarvitse pellolla ajaa painepumpulla säiliötä, letkua myöten siirretään liete. Ja se sitten se levityskone on multain ja se mullataan sinne peltoon ja se menee ilman, että ajetaan, rumpataan pellolla eestakaisin raskalla koneella, joka on polttoaine, siis kalliin polttoaineen hintojen aikana. Se säästää ja sitten erityisesti säästää maan rakennetta, kun se ajetaan raskaava koneella pellolla. No tästä me voitaisiin puhua vaikka kuinka pitkään. Mä oon itsekin tuossa Siikajoen kylällä lapsuuden asunut ja sieltä on tullut nimenomaan se maatalouden, erityisesti kun sanoit liete, niin kun mä sen saan tuolla Olijokin varressa, sen tuoksun, niin ai että tulee kotoisa olo, että nyt on asiat hyvin, nyt homma etenee. Mutta yrittäjyys on toinen asia, mikä on meille molemmille on äärimmäisen tärkeä. Mitä sanoisit, että mitkä olisi parhaat keinot kannustaa suomalaista pienyrittäjää tänä päivänä? Mä ajattelen näin, että oli sitten muualla yrittäjästä tai maatalousyrittäjästä kysymys, niin byrokratia, sen vähentäminen. Esimerkiksi se, että kun yritystä perustaa ja siihen liittyvät kaikki viranomaisilmoitukset, niin yhdeltä luukulta, jolloin se selkeyttäisi paljon sitä tilannetta. Tämä yrittäjän pallottelu, että soitat tänne ja soitat tänne. Mä sain yhden esimerkin kaverilta, joka yritti hoitaa jotain verrattain pientä asiaa. Niin tiedätkö, se oli 11 henkilöä heitetty aina niin kuin seuraavalle, ennen kuin se oli palautettu takaisin sille ensimmäiselle. Juuri näin, joo. Ja tähän tarvitaan muutos. Tämä on semmoinen asia, mitä ilmeisesti olisit aika pontevasti, kun olet tässä aikaisemminkin jo byrokratiasta puhunut, niin sitä ajamassa, että se saadaan yrittäjälle ja ihan meikäläiselle tavalliselle ihmiselle helpommaksi. Juuri näin. Ja sitten jos mä ajattelen sitä, että kerrotaanpa esimerkki, että sinä, Lauri, vaattasit 1000 sonnia, niin sinä ensin joudut hakemaan ympäristöluvan, joka ajetaan aluehallintovirastosta. Ja sä saat sen luvan mahdollisesti vuoden päästä. Voi mennä 1,5 vuottakin. Ja sä oot hakenut siihen ympäristölupaan naapureiden suostumukset. Ja sitten kun ympäristölupa on myönnetty, niin sä haet rakennusluvan sille 1000 sonnin navetalle. Niin sä haet samaan kierroksen käyt naapureiden luona hakemassa sama kierros, että naapureiden suostumus, että sä nyt rakennat sen navetan. Ja ei sillä hyvää sitten sun pitää tehdä. Tietysti tuotantosopimukset ja kaikki muut vielä viranomaistyöt päälle, mutta tämä vaan kuvastaa sitä, että miten ihmeellinen meillä on tämä, että moninkertainen byrokratia. Ja sitten vielä se, että kun meillä on tänä päivänä vielä se, että meillä on aluehallintoviraston luvalla olevat yrittäjät ovat elyn valvonnan piirissä. Niin ne joutuvat samat asiat raportoimaan elyyn, mitkä tulevat muuten maatalouden tukijärjestelmän puolelta, eli siis peltoviljelyn puolelta. Niin nämä ympäristökorvauksen mukaiset velvoitteet, niin siitä sä teet sen raportoinnin, niin sitten sä teet uudestaan sähköisenä raporttina elylle sen ympäristöhallinnon puolelle. Tämä lupajärjestelmän kautta. Tässä kun jutellaan näin niin kuin neljän seinän sisällä ja lämpimässä, mukavassa, kivassa ympäristössä, niin tämähän saattaa niin kuin itseäkin niin nauratti. Mutta silloin, kun yrittäjä on sen NS-sodan keskellä, niin sehän on ihan kauhea tilanne. Mä olen itse jostakin toimenpideluvasta aikanaan tapellut vuoden, jonka jälkeen tuli tieto, että ei sitä tarvita. Mutta vuosi meni ja hiuksia lähti ja kaikkea muuta. Mutta
ison perheen isänä, usean lapsen isoisänä meidän pitää saada ja kannustettua nuorisoa parhaiten perheen ja työnteon yhdistämiseen. Mitä keinoja siihen on? No ensimmäisenä mieleen tulee tietysti se, että lasten päivähoito pitää olla joka paikassa mahdollista järjestää. Mm. Sitä ei nyt tällä hetkellä, se ei onnistu kaikissa osin. Sitten toinen merkittävä asia on tämmöinen, että meillä olisi tämmöinen yrityskummisysteemi, että voidaan auttaa sellaista, joka nyt lastenhoitoa ja tätä, miettii tätä lastenhoitoa ja työn yhdistämistä. Ja sitten siinä tulee tämä joustotyö kanssa mieleen, että saadaan juohevaksi se työaika. Eikä jos nyt kuvitellaan vaikka, että sä tekisit etätyötä, niin kun lapsi nukkuu päiväunta, niin sä voit silloin tehdä sitä työtä. Ja jos sä oot yksinään hoitamassa sitä sitten kotona toinen puoliso töissä, niin silloin tämä työaika ei olisi niin justiin kelloaikaa sidottu. Ja tämä etätyö ja joustotyö, niin ne antaa perheelliseen mahdollisuuksia sitten ratkaista ne ongelmat paremmin. Ihan vilpittömästi, kun mäkin olen tässä kohta 30 vuoden uran aikana jututtanut melko montaa ihmistä, niin tulee mieleen susta ja näistä sun näkemyksistä sekä maatalouden puolesta, yrittäjyyden puolesta, perheiden puolesta. Oikeastaan just se, mitä sä niin kuin tässä tarjoatkin, järkiä eduskuntaan. Eli se, niin kuin se maalaisjärki, arkijärki, se, että asiat sointuu ja toimii riippumatta siitä, että minkälaiset säännöt meillä on. Että ne sääntöjen pitää toki noudattaa, mutta niitä voi muuttaa sen eteen, että se menee eteenpäin. Tämä on ilmeisesti se, niin kuin, mitä kärkeä käytät melko monessa asiassa. Kyllä, kyllä. Että sen takia minua on pyydettykin tuonne puhumaan eduskuntaa myöten, että siis tuo sitä kenttätasolta sitä arjen tietoa niin, että päättäjillä olisi se tieto, että miten se arjessa se asia menee. Meillähän on niin valtava tämä, jos pelkästään jo ajatellaan tätä maataloutta, niin siis se kuva on niin moninainen, että sitä on vaikea edes päättäjä hahmottaa, jos ei se itse omassa sydämessä sitä tunne sitä asiaa, että miten se menee. Se on just näin. Otetaan, meillä nimittäin alkaa olla kohta tämä sovittu aika käytetty, niin loppuun turvallisuudesta ja NATOsta asiaa. Jos me nyt puhutaan suomalaisesta asepalveluksesta, onko ajatuksia siitä, mihin suuntaan sitä tulisi kehittää? Ja tämä on oikeastaan kaksosainen kysymys. Sitten taas tuo NATO, miten se muuttaa Suomen asemaa maailmanpolitiikassa? Se perusajatus ei varmaan muutu miksikään, että meillä pitää olla oma armeija ja uskottava armeija. Ja sehän sitä on tänä päivänä. Ja NATO tuo vaan siihen semmoisen elementin, että on uskottava taustatuki, että se homma toimii sitten, kun riisiaika tulee. Mehän tietysti toivomme, että koskaan siihen tulisi semmoista, mutta aina pitää varautua. Tämä varautuminenhan on viisautta niin ruokaenergia kuin tässä turvallisuuspuolella. Että tämmöiset ajatukset nuo, tuo armeijahomma on semmoinen, että tämmöinen asevelvollisuusarmeija, sen yössä tämmöinen maanpuolustustahto on aina korkeampi kuin palkka-armeija. Että kyllä lähtisi siitä ajatuksesta, että edelleen mennään samaa rataa ja me ei tarvitse yhtään hävetä Suomessa tästä armeijan kyvykkyydestä. Tänne tulee NATO-joukot harjoittelemaan, niin ne suorastaan ihalleen suomalaisten arktista kykyä taistella. Ihan varmasti, ja ottaisivat kernaasti sen käyttöönsä. Loppukysymys, tämä on aina vähän jotain muuta. Jos perisit yllättäen 10 hehtaaria suomalaista ikimetsää, mitä tekisit sille? Minä ottaisin luontoarvojen asiantuntijan mukaan ja kävisin kahtomassa, mitä siellä ikimetsässä todella on. Että ne luontoarvot on tiedossa, ja jos hyväksi todetaan, niin suojelisin sen metsän. Tämä on ollut, Timo, kyllä äärimmäisen miellyttävä keskustelu. En aikaisemmin tuntenut sinua. Mä olin toki pintapuolisesti tietoinen asioista, mitä ajat ja muuta, mutta nyt kun päästiin syventämään tähän, niin mä veikkaan, että melko monta ihmistä on samaa mieltä kuin minä, että kyllä sitä arkijärkeä olisi tosiaan sen eduskuntaan tulossa. Kiitos. Aivan mahtava homma. Kiitoksia. Ja kiitoksia sinulle.
Tämä oli keskustan podcast ratkaisujen keskellä. Niitä me haetaan. Jos haluat kuulla lisää keskustan ehdokkaiden mietteitä tulevaisuuden Suomesta, ota podcastimme seurantaan.